spartalainen joukkue, joka taistelee illasta toiseen. This is Sparta! Quick shot in defensively, thrown in front of the net, Meekin scores! And a huge goal! Right place at the right time, and Meekin will bury this one. What a goal here for the Blues, and the hometown crowd will go nuts. Oh, talk about right place at the right time. Kahden maalin mies tänä iltana. Mies Kolumbia viidakoista, tai jos ei viidakoista, niin Medellin kaupungista ainakin, että minä olen miettinyt. Oh, what a goal this is. Look at that stick work. Just a bouncing puck, beaten in the right place at the right time. Roche is up there. Penalized player is back on. 10 seconds to go. Empty net to shoot at, and this will ice it for Espoo. Blues oli seitsemännen välieräkohtaamisen avauserässä ylivoimainen. Espoolaisten luistelu- ja taklauspelit olivat huippuluokkaa, eikä jokerit päässyt vauhtiin mukaan koko 20-vuotiaan aikana. Ryan Keller ohjasi Santeri Heiskasen alimpana miehenä esittämän kylmän viileän kääntölaukauksen verkkoon toisen erän 8 minuutilla, ja peli oli jo 3-0. Kaukalon paras pelaaja Erkki Rajamäki. Vaatimattomalle ikitaistelijalle tyypillinen tahtomaali masinsi vieraat lopullisesti ajassa 51-30.